Moi, mä oon Juha Salminen ja tämä on All Right Dirt Camp. Tosiaan ollaan All Rightin Dirt Campillä ja mestarina ja oppaana täällä on Juha Salminen. Millaisia neuvoja sä annat noille leiriläisille? No ihan perusneuvoja, ihan miten ollaan pyörän päällä ja kaikkia neuvoja sanotaan, että mitä on ongelmatilanteita. Että meillä on 4 eri pistettä, missä on erilaisia kohtia, mitä me ajetaan ja ihan perusneuvoja, miten motskaria ajetaan. No mitäs, onko sulla itsellä muistoja tällaisista leireistä? No kyllä paljonkin, että mä oon niin monessa eri lajissa ollut, että trialissa ja motocrossissa ja vielä endurossakin jotain leirejä oli, että kyllä joka lajista on sen aikaiset huippukuskit ja alan asiantuntijat antanut hyvin neuvoja. Nyt sä oot nähnyt, miten nämä leirilliset ajelee, niin mikä on se yleisin virhe, jonka voisit katsojatkin sit korjata? No kyllähän jokaisen ajotyylissä on jotain pinttymiä, että yleensähän niistä pinttymistä toisilla on ihan paljon hyvääkin ja sitten on joku ihme juttu, mistä ei vaan päästä eroon, että se on niinku leirin vetäjän ja leirin opettajan niinku tehtävä antaa niitä vinkkejä, että pääsisi niistä vääristä tekniikoista pois. Sitten sulla näyttäisi olla hienot Jokon kamat ja mä katselin noita housuja, noita ei vielä taida saada kaupasta, eli sulla taitaa olla tuotekehittelyssä myös näpit pelissä. No kyllä, tiukasti on, että kumminkin ajotunteja tulee hyvin ja aika kovalla käytöllä, niin miksen mä tässä samalla vähän testailisi ja kokeilisit mikä toimii ja mikä ei. Korkea polviasento ja nyt on haastattelussa, onko se Enduron Grand Young Lady vai miten se menee? Jotain varmaan sinne päin, mami vaan. Okei. Hei, miltä tää leirihomma on tuntuu? Siis aivan mahtavaa, tää paikka on mahtava ja kouluttaja on niinku maailman paras. Tosi hyvältä, että on saanut tosi paljon uusia oppeja, vähän mitä on tullut tossa kivikkoon ja pehmeät kurviin, niin sai kokeiltua uusia juttuja, niin tuntuu, että meni paljon paremmin. Niin. Hyviä neuvoja on tullut ja vähän jotain vanhaakin ja tätä reittikin on tosi hyvä. On vähän videopeliä, mutta sitten on oikein ajohommaa, niin miltä tää on tuntunut? Tosi hyvältä. Tässä on niinku tämmöistä laadullista harjoittelua, mitä ei tule itse tehty. Itse tulee ajettua vaan määrällisesti jotain lenkkiä ympäri, eikä paljon tule mietittyä. Mutta tästä tulee tosi hyvää ohjetta Salmiselta ja miten homma pitää hoitaa rennosti. Mikä sun mielestä on tuosta Salmisesta niin tekee hyvän opettajan? Se semmoinen rauhallisuus ja se syvä ammattitaito, mikä on, että kysyy mieheltä mitä tahansa, niin se osaa vastata. Erittäin hyvä artikulointi, miten se selittää, millä tavalla pitäisi ajaa. Niin se on niinku, se pystyy jotenkin laittaa sanat niin, että ihminen ymmärtää. Luuletko, että ne jää päähän, että sä muistat ensi kerran, jos lähdet ajaa? Ainakin siinä määrin, että muistaa aina missä kohtaa teki sen virheen, että ei näin pitänyt tehdä. Tämä on tosiaan sellainen, että tänne ei niin kuin joka poika voi tulla treenailemaan, ainakaan luvallisesti. Niin kuvaile vähän tuollaista, millaista toi maasto tuolla? No ainakin tällainen alkuseltaan, niin sehän on ihan neitseellisessä kunnossa niin sanotusti. Kaikki mutkat on ihanteellisia ja ei ole kivikot pahoja ja tosi loistava vetää. Mistä sä sait idean lähteä tänne leirille mukaan? All Right-klubiin kuului ja sitä kautta tuli sähköpostia, että tämmönen leiri olisi, niin sitä kautta tietysti. Ja on pitkään kyllä halunnutkin jotakin tekniikkaopetusta, teoriaa, koska on aina vaan ajanut ja sen enempää ihmettelemättä, että miten pitäisi ajaa.
kiva kun pääsitte käymään, mutta me lähdetään nyt ajaa. Moikka!